Slender. Oikein paljon terve taas. Pelataan Slenderiä vaan. Janne täällä pelaa. Eiku. Janne. Janne, joka on Jansku 39. Jansku 39. Juu. Jandex. Presents. Slender. Mennään sitten siellä kaksi. Hei! Noniin, aloita. Kerää kaikki 8 lappua. No sehän. Ilman taskulamppu. Venä. No en. Kuulokkeet päähän. Kuulokkeet. Nyt voi vaikka. Minne suuntaan? Tässä tulee kun niin epic video. Jos olisi facecamia ei tällä hetkellä vaan valitettavasti. Koska mulla ei oo niitä ohjelmia. Tai niitä ainoa. Mut voi olla mä teen ihan facecam video, missä mä höpistää turhaa. Ne kaikkein hieno. Nyt pyörin sellainen. Ja koska Slender tulee. No ei oo Slenderiä vielä. Ei niin. Mut sit kun se lähde. Mut sit kun eka lappu. Onkohan tossa? Aika tulee tum. Yleensä meitä sillä eka lappu äsken ja pois. Exit. Se on korkea. Eiks tässä mukaan oo? Pelottaa niinku kattoo tästä vierestäkin. Ei täällä oo Slenderiä vielä. No niin. Miksi sä lähdet takaisinpäin? Koska siellä oli niitä tietä muille paikoille. No niin. Näeks vielä väärin vai onks tuolla? Joku? Siellä on joku paikka. Ai tossa toi. Ei se, eikö onks se joku? Siellä on, onks se lappu? Jumalauta. Se on aita. Ai ja se ei vissiin pidä olla lappu. Joo, ei oo. Se on kato rajaa. Eikö se on joku hieno juttu? Joo, se oli aidan. Kun Slender tulee in real life, totta kai. Tänään muuten sato lunta. Ja Täällä meillä päin. meillä päin. En kerro missä. Haluan lypsyä Se on salaisuus. Kattokaa lappu. Nyt vaihtaa hiiron väri. Vihreäksi. Niin kun löytyy lappu vihreä. Nyt se on punainen. Punainen. Se on vihan väri. Hei, mitä siinä lukee? Don't look or I takes you. Okay. Älä katso, että se on kotona. Au, nyt tulee pelottavaa musaa. Tum, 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 tum. Varmaan uskoa. tum, tum. Joo, CS-kommentaari on tulossa myös. Kummalla kanavalla. Vai tehdäänkö uusi kanava? Mitä? Tehdään uusi kanava. Mikä? Ei kun laitetaan se MR pelaajille. Okei. Ei laiteta. Hei. Okei, minun pelottaa. Slender tulee. Okei, ei näkynyt. Eli reitti on selvä silloin. Kun ei näe Slenderiä. Hei, mitä noi kivet on? Siellä on lappu. Mä en oo ikinä käynyt näitä kivillä. Katsotaanko? Slender ei täällä. Katso se on. Oikees nyt jo on paineet, hei. Kato, tuossa näkyy se varjo. Slenderille ei varmaan peukalo. Alkaa... Oh, Lappu. help me. Okay. Katsotaanko koko? Älä katsotaanko. Ei mene. Mikä toi ääni? Toi ääni. Minä tulen tässä. Okei, ei, tää oli tää. Nyt tulee mun vuoro pelaa Slenderi. Ja tää yksinössä ei uskalla kattoo tosta. No ei. Pelaan V2. Ei se pelata MV2. Otas heti tuli teknisiä ongelmia. No, niin, nyt alkaa mun Slenderin pelu. Miksi? Että ei oo kivaa. Täällä on yksi tää kommentaari. Ja koko pelata samalla MV2. Koska MV3 on tietokoneella. Lappuja. Olisiko tuolla? Ei.
pitää esittää. Mitä mikin? Just tämän suomeksi. Mitä teitä? Sitten tästä vihreä mappi. Tai tosi lähemmin mutta can't drown. Ai tätä. Oota. No, nyt sopa. No, front. 1/8. Nyt alkaa rum. Ei, älä katso, ei kato taakse. Oi vittu. Ei saatana. Slender. Hello, everybody. Mä kidutan itseäni. Jotain puhuamme PS3. Ei, katso maahan. Jos sä oot siellä vittu. Ei. Laita päälle. Siinä on akku loppu. Shit. Ei vittu. Oi saatana. Ei tää oo mitään verrattuna se sun peluuseen. Sydän jyskyttää tässä. Tuolla se hinttari on. Siellä mä näen sut. Katohan. Ui vittu se on lähellä. Ui nyt sä oot liian lähellä. En halua nähdä sinua. Ui saata! Nyt sä häpät. Ei. Tää ei oo enää kivaa. Tää ei oo. Ei vittu, hän vittu Slender, en halua sinua. Terve. Nyt se katos. Tää ei oo enää hauskaa. En ole. Se on tuolla päin. I see you. Nyt hävitää vittu. Mä kerron, että se on usein. Ei. Mitä? Pois. Kato ilman. Take it easy, bro. Full start, bro. Kato tuli hello. PewDiePie fans. Lappu 2/8. Oh, don't look. Oh, it takes. 2/8. Moi, Slender. Onneksi niitä on vaan yksi. No, nyt se katos taas. Nyt se katos. Tää ei oo enää hauskaa. Let's go back in the forest. Turn is back. Missä aurinko? 10 tuntia.